Euroopassa on 4 eri adapteria kaasutussa. Täällä Norjassa käytetään dish-adapteria. Otetaan se mukaan. Meidän täyttöpaikka autossa on täällä takana. Ton näköinen. Pyöritetään adapteri paikalleen. On. Otetaan pistooli. Jes. Pistooli paikalleen. Noin, lukitus paikalleen. No siinä. Sitten maksetaan ihan normaalisti kortilla. Ja pidetään nappia pohjassa, kunnes se säilyt on täynnä. Ja nyt se pumppaa nestekaasua meidän takkeen. Jes, helppoa. Ei tarvi odottaa, että pullo on tyhjä. Nytkin meillä on ehkä 60% tankeesta käytettynä. Ja me voidaan täyttää tässä vaiheessa, kun sattuu olemaan täyttöpaikka matkaparalla. Eli kaasu ei lopu ikinä yöllä tai päivällä. Erikoisbonus! Meillä on sateenkaari! Pumppu enää pumppaa nestekaasua tankkeihin, joten siellä on 80% ylitäytön nesto, mikä lopetti sen täytön, ja meillä on nyt tankit täynnä. Sitten vaan kahva pois, se tulee pikkuinen tähän. Chihahus tulee ja meillä on kaikki valmiina. Kahva takaisin paikalleen ja voidaan jatkaa matkaa. Täysillä tankkeilla. Ja nyt tietysti pyöräytetään adapteri irti. Se on paikalleen. Adapteri takaisin autoon ja taas matka jatkuu, kunnes tarvitaan taas kaasua. Yes. Ei tarvitse miettiä mitään paikallisia pulloja. Ei tarvitse miettiä, missä sitä Suomen pulloa saa täyttää. Ja aivan ehdoton, jos vähän pitempäänkin viettää Euroopassa, ainakin leirintäalueiden ulkopuolella.